tervetuloa taas jälleen kerran takaisin. And the next level is Jungle Rollers. Seuraava kenttä on Jungle Rollers. Ja nyt me menemme. I have 7 lives. And now Crash is going crazy. Siinä on TNT-laatikko, joka räjähtää. TNT box. Rollers! Oh, Crash huutaa ne kitu. Lisää maskeja. More rollers! And aku aku! Aku aku! Aku aku! There is diamond. I got it. Jos aivan It is a secret. Niin, secret place. Mm, se on sellainen salainen paikka. Me emme mene siihen nyt, koska me haluamme päästä nopeasti tämän kentän nyt läpi. Niin. Paljon eläintä se on. Mm. Täältä näin kentä. Much adults. And much rollers. Five. Much boxes. Mm. And much enemies. Mm. And here we go. The level is over. Mm. We go to the map again. Mm. Okay. No, kyllä tosi lyhyitä. Niin. See you later. Bye bye then. Yeah.